Ovi kiinni ja taas lähdetään tätä uudelle lenkille. Tänään on perjantai-päivä jo. Eilisen ratareenin jälkeinen seuraava päivä. Pari kevyttä lenkkiä varmaan tänään tiedossa. Makekin sai flunssa ja vähän nyt sitten aloittelee taas lenkillä käyntiä. Joku kymppi vähän reilu tänään tiedossa. Tämmönen kisuri tätä löytyy. Vuosi. No niin, ei muuta kuin menoksi vaan. Siitä lähtee ihan hyvä hiekka. Pohjoinen tie. Luonnonpuistoa tänä tosiaan tää alue. Perinteinen ohijuoksu, totta kai. Tosiaan luonnonpuistoa on tuolla hiekkadyynit. Meri on tosiaan tuolla. Tuolla näkyy vähän kaukana näitä. Onko ne sitten surffareita? Että tää on purjeilla. Tää käydään näitä surffareita kuvaamassa. Lyhyt pätkä. Tää on oikein kova pohjainen tämä. Tää varmaan tota kastuu nousuveden aikaan. Sen takia on tällaista kovaa pohjasta. Muuten tuo hiekalla juokseminen on vähän raskasta. Täältä rupee näkymään. Kai se on surffausta jo, mutta ne vetää vaan tommosilla purjeilla. No. Ollaan vielä vähän lähempänä. Tän lähemmästä juuri. Täällä oikeastaan päästäkään. Sitten nousu vesi. En tiedä. Ihan tää Suomen talvi voittaa jollakin tasolla. Siinä on kaveri menossa tota veteen. Tuo on tommonen ihme nostatin tossa laudan alla. Nostaa vissiin ilmaa. Tuo on tämmönen juttu. Kuvittelin sen. Ostaa paikalta, mennään takaisin tuon hiekkatien varteen. Nyt oli paljon sitä moottoritietä, tai tuota autotietä poiketa. Alkaa nää dyynit. Se autotie vie sinne Rosarioon, jossa tosiaan eilen oltiin rata, tai oli rata treeniä tekemässä.
on tää autotietä. Palataan takaisin hotelle pikkuhiljaa. Riuhotelli. Aika iso. Saavutaan takas Korralleho ja henki päättyy pian. Taas vielä uudestaan Korralleho.